对。老师，来你给我把电给我。Ei päivä euroa. Mulla on 9 euroa. Tai 1 euroa vielä, mistä otan 8 euroa ulos. No kerran vielä laita. Ei kun mä otan sen ulos nyt. Mä otan sen euroa. Mikä on? Mikä vei mut euroa? Hävytöntä. Ketkä vaan otti? Kato tuo puttuu tuo yksi. Se menee tonne mun käsistimme sisällä. Nyt mun tulee jostain ankkureista jotain. Kato! Mihin se mahtaa mennä? Kymppiin. Se oli onne euro. Se oli onne euro muuten. Kato. Ota se 12 euroa. Joo. No mä menen siihen. Kyllä tän köyhiä kakkeen. Saadaan sieltä se mun euron takaisin. Ui. Taas vaihteeksi tultiin syömään. Mulla on juustokakkuu. Ja tota... kakao. Ja toi lyhello. Sillä oli kans juustokakku. Mikä? Kahvi. Mikä sana muuta, miten niin oli? Sitä on mansikka. Puolikas. No. Onko pieni tuuva? Hei niin. Mitä kyllä tuu ulos? Nyt se on. Pakko kuvata tämmöset jännät portaat. Okei, tehdään sitten tähän Ville jälkeen jono. Ja tehdään niin, että jono menee tuolta ja sitten kääntyy tuonne... Täällä on Ville Viikinki. ...tuonne kainetta Mitä sun nyt tapahtuu? Tuli tor. 4 euroa. Kivisit sulla taas sinne jotain? No. Mulla on nyt 7 euroa tää voittoi. No niin. Paljon sä annoit mun 2 euroa. Ei tapahdu mitään, mulla vaan menee. Sitten 4.7. Kyllä. Ei, mut niinku... Nyt sulla tapahtuu jotain. Sulla oli nää seiskoina. Sulla oli tossa seiska, jos se seiska olisi tossa, niin ne olis ollut kaikki seiskoja. Mulla on 2 euroa. Sulla tapahtuu aina jostain. Tossa näkyy toi... Joo, joo. Toi, mikä tuolla oli äsken? Hei niin. Toi on Ville Viikinki, toi kissa. Ja multa on vielä yksi. Sitten on taas mennyt vai kuinka paljon. Siis... Voi tulla näin, ettei mitään tapahdu. Hei niin. Nyt tapahtuu. Nyt tapahtuu. 40 senttiä. Mitä nyt sinut ja Petri opettaa tanssiin? Mä voin vieläkin opettaa. Ah, ei nuoret tanssii enkaan enää. Nykyään se tanssii tätä ihan älyttömiä, missä heiltä kuin kohtauksessa. Mä kysyisin, kun nähti ottaa jostain kaarista, kun mä kysyin tanssi. Kaarissa nää kettä simotti, että tanssi, niin kysyin motti yhdessä, niin ei kuulemma. Ei, kun siellä tanssita silleen, että... Siis tämäkin ne heilut, siis ihan niin kuin jotain älyttömiä. Ihan kuin olisi kohtauksen saanut. Joo. Tanssipaikalla
suuttaa Petri.